minä en jaksa työtä, kun sinä menet veneeseen. Onks ne kohot? On. Jäällä. Sitä viiskotakaan. Vai nostitko ne maita? Suunnataan apajille. Onko oikein soittaa? Oo. Toivottavasti ei ole särkiä täynnä on. Ja ahvenia ja kiisoja ennen kaikkea. Ei oo takkuuta, että mitään sieltä tullut. Tulluko mitään? Jatkuu. Korpi ihan. Mikä tuossa? Mistä jata voi? Niin. Ne on siellä pyytämässä. Siinäpä se on aito. Niin kauanko te olette verkkoja yhdessä laskenut? No joo. 20 vuotta, 17.8. oli 20-vuotis hääpäivä. Mm-hmm. Oltiin Sallassa. Onko Sallassa Sallaa. Sallassa Sallaa. onko se muuttona helpommaksi? No ei se ole vaikeaa ollut milloinkaan. Ei ole milloinkaan ollut. Ei. Tää kun minkä pienenä oppi, se vanhana taitaa. No mistä sinä olet oppinut? No silloin kotona piti isälle näitä verkkoja souttaa. Ennen kouluun lähtöä aamusilla. Mm-hmm. Mikä siinä on se taika soutajalla verkon nostossa? No en minä osaa sitä sanoa. Että No se vaan. En minä osaa sitä Niin se sanoa. pitää- Se menee niin luonnostaan. Soutaja hallittoo veneet eikä tuulu. Mm-hmm. Tyynellä on itse asiassa paljon hankalampi pitää vene kasassa kuin esimerkiksi tuulella, kun se on vasta tuulee varsinkin, niin se on hyvin helppo pitää suorassa. Mm-hmm. Tämmöisellä tuulella, jos kuitenkin tuulenvire käy, niin se on loppujen lopuksi kaikkein hankalin.
varsinkin tämmöiselle, joka on aina soutanut. Oletteko joutunut milloinkaan myrskyn keskelle? No yhden kerran oltiin tässä ihan tuohon, yritettiin joskus tälleen syksyllä laskea muikkuverkkoja, niin oli niin kovat vaahtopäät, että pois piti lähteä. Ei pystytty laskemaan. Ei riitä voimat. Souta. Melkein joka päivä. Ja tuore. Pakasteeseen pannaan hyvin harvoin, mutta sitten kun on ylimääräisiä eikä ole kelle antaa, niin sitten tietysti pannaan pakkaseen, että siellä semmoisena aikana taas kun ei järvestä pysty kalastamaan huonojen jäiden aikana. Tai muuten vaan kun ei saa kaloja.